Tervetuloa Armon kalliolle. Olemme nyt Jumalan armon ja rakkauden välittämistä käsittelevän kokonaisuuden 3. osassa. Ja ystävä, joka nyt olet tulossa mukaan, niin ehdit oikein hyvin mukaan. Olemme vasta alussa ja tällaisissa asiaan johdattavissa näkökulmissa. Tämä ei ole varsinainen evankelista koulutus. Jos tahdot evankelista koulutukseen, lähde. Suomessa on tällä hetkellä tarjolla monta hyvää evankelista koulutusta. Mutta tämä on ikään kuin jokaisen kristityn ABC tähän aihealueeseen. Nimittäin Raamatun mukaan on selvää, että hän on kutsunut koko seurakunnan osallistumaan ja palvelemaan kunkin jollakin omalla tavallaan tässä äärimmäisen tärkeässä tehtävässä. Tällä kertaa me pohdimmekin, että mikä tässä on niin tärkeää, miksi voidaan sanoa, että se on kaikkein suurinta rakkautta lähimmäistämme kohtaan. Kun tätä lähdemme pohtimaan, niin lähtisin nyt liikkeelle hieman tuollaisesta sieluhoidollisemmasta näkökulmasta. Nimittäin ihmisen äärettömän syvästä tarpeesta. Tarpeesta, joka syntyy siitä, että meidät on luotu Jumalan kuvaksi. Nyt kun pohdimme sitä, että mitä se tarkoittaa, niin on hyvä hetkeksi pysähtyä miettimään, mitä Raamattu sanoo Jumalasta. Raamattu sanoo, että Jumala on rakkaus. Ja siinä alkukielellä käytetään sellaista sanaa agape, niin siinä ei ole adjektiivi, joka kuvaisi ikään kuin yhtä puolta Jumalasta. Eikä siinä ole adverbi, joka kuvaisi, että no niinkin Jumala toimii. Vaan siinä on substantiivi, joka haluaa vastata kysymykseen, mitä Jumala on. Raamattu sanoo, Jumala on rakkaus. Kun hän vain on, niin hän rakastaa. Uskon, että me saamme tässä Jumalan sanan kautta sellaisen kosketuksen, tuntuman, näkökulman suoraan Jumalan sydämelle. Jumala on äärettömän hyvä, rakastava, armollinen. Hän on rakkaus. Uskon, että Jumala rakastaa sinua paljon enemmän kuin mitä sinä kykenet kunnolla edes aavistamaan. Paljon aidommin, paljon armollisemmin, paljon kestävämmin. Se on rakkautta, joka kohdistuu ihmiseen itseensä. Ei hänen onnistumisiinsa, ei hänen suorituksiinsa. Ei ole kysymys siitäkään, mitä mieltä muut ihmiset tästä ihmisestä ovat. Vaan Jumala rakastaa sinua sinä ihmisenä, joksi hän on sinut luonut. Ja silloin kun ihminen saa tulla osalliseksi tästä rakkaudesta, se on kaikkein pysyvin ja turvallisin olotila, missä kukaan ihminen saattaa olla. Siitä apostoli kirjoittaa roomalaiskirjeen 8. luvussa näin. Minä olen varma siitä, että ei kuolema eikä elämä, ei enkelit eikä henkivallat, ei nykyiset eikä tulevaiset, ei voimat, ei korkeus eikä syvyys, eikä mikään muu luotu voi meitä erottaa Jumalan rakkaudesta, joka on Kristuksessa Jeesuksessa meidän Herrassamme. Vähän aikaisemmin hän tässä vielä mainitsee, että ei meitä voi erottaa myöskään ei tuska, ei ahdistus, ei vaino, ei nälkä, ei alastomuus, ei vaara, ei miekka. Toisin sanoen, nimenomaan Jeesuksessa, Jumala antaa ihmiselle semmoisen turvan, semmoisen suojan, että hän sanoo, että ei ole olemassa mitään semmoista luotua, joka voisi erottaa tästä rakkaudesta. Uskon, että tästä rakkaudesta osalliseksi tuleminen on myös pohjimmiltaan jokaisen ihmisen syvin tarve, koska se on se yhteys, mihin meidät on tarkoitettu, olemaan rakastetut ja rakastamaan. Meidät on luotu hänen kuvakseen, joka on rakkaus. Mikä voisi olla suurempaa rakkautta ihmistä kohtaan
kuin se, jos me saamme niin suuren armon, että saamme olla tukemassa, johdattamassa, auttamassa häntä osalliseksi tästä valtavasta Jumalan armosta ja rakkaudesta. Toinen näkökulmamme tähän kysymykseen tänään sanoo, että kysymyksessä on ikään kuin koko tämän Raamatun punainen lanka. Ensin Vanhassa testamentissa profetioina, sitten Uudessa testamentissa täyttymyksenä. Ihan niin kuin minullakin on tässä Raamatussani täällä tämmöinen punainen lanka. Tosin se on vaan, että löydän helposti oikean paikan. Mutta tässä Raamatussa on sisällöllisesti punainen lanka, joka kattaa koko Raamatun. Yksi kohta, joka hyvin selkeästi tiivistää tuon ytimen, sanoo näin. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainoan poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Sillä ei Jumala lähettänyt poikaansa maailmaan tuomitsemaan sitä, vaan sitä varten, että maailma hänen kauttansa pelastuisi. Tämä ehkä maailman tunnetuin Raamatun kohta kertoo hyvin selkeästi, mistä on kysymys. Pohjimmiltaan on kysymys iankaikkisesta rakkaudesta. Jumala haluaa antaa meille tuon äärettömän hyvän osan, iankaikkisen elämän. Ajatellaanpa hetki iankaikkisuutta. Ehkä meidän on hiukan vaikea ajatella iankaikkisuutta. Se on niin iso asia. Veljemme, nyt jo edesmennyt veljemme, Niilo Ylivainio aikanaan käytti yrittäessään niin kuin hahmottaa, että minkälaisista asiasta on kysymys, niin käytti sellaista muuttolintuvertausta. Hän puhui siitä, kuinka jos vaikka Kanadasta tulisi tämmöinen muuttolintu tänne Suomeen ja sitten hän tuolta Salpausselän harjusta ottaisi, tuo lintu siis ottaisi yhden hiekanjyväsen. Ja hän veisi sen hiekanjyväsen sitten mukanaan tonne, taikka se lintu, veisi sen hiekanjyväsen mukanaan tuonne Kanadaan ja tulisi sieltä sitten vuoden päästä taas Suomeen ja ottaisi toisen hiekanjyväsen ja veisi senkin Kanadaan. Ja jos tällä tavalla olisi mahdollista, että se aina vain jatkuisi, että se veisi niitä hiekanjyväsiä Kanadaan, niin 50 vuoden päästä tämmöisen kupin pohjalta olisi jo jonkun verran hiekanjyväsiä ja kupin pohja saattaisi 100 vuoden päästä olla jo ihan niin kuin ummessa hiekanjyväsiä. 1000 vuoden päästä olisi jo puolillaan tämä kuppi ja 10 000 vuoden päästä jo ämpärin pohjakin olisi täynnä hiekkaa. Voitko ajatella, että lopulta koko Salpausselän harju olisi Kanadassa, jos se aina vain jatkuisi näin? Mutta voimme aavistaa, että silloin menisi jo tosi pitkä aika. Kuitenkin iankaikkisuuteen verrattuna sekään ei olisi edes kunnolla pieni alkukaan vielä. No, iankaikkisuus on jotain sellaista, että me emme meidän ajattelukyvyllämme kykene sitä kunnolla edes käsittämään. Mutta voimme ymmärtää, että kyseessä on ihmisen elämän tärkein asia. Jumalan armo ja rakkaus Jeesuksessa Kristuksessa antaa ihmiselle iankaikkisen elämän. Voisiko meille olla mitään tärkeämpää? Voisiko olla suurempaa rakkautta kuin palvella lähimmäistämme tässä? Tämän ymmärtämiseen meitä ohjaa myös suurin koskaan tapahtunut rakkauden teko. Ajatellaanpa meidän vapahtajamme Jeesusta Kristusta. Hän tavallaan jätti taivaan kirkkauden, tai ihan hyvin konkreettisesti jätti taivaan kirkkauden. Jumalan oma poika tuli lihaan, Kristukseksi, lihaksi. Oli niin kuin me tähän maailmaan ihmisenä. Ja hän opetti Jumalan rakkauden aivan ainutlaatuisella tavalla. Kyllä hän opetti juuri tämän akapeen, Jeesus sen meille ilmoitti. Sanoillakin, mutta ei vain sanoilla, vaan aivan poikkeuksellisella tavalla myös teoilla, toiminnalla, elämässä.
Me voimme Raamatussa nähdä, miten itse asiassa jokainen syntinen, jokainen katuva syntinen, usein myös hyvin vahvasti toisten ihmisten halveksimat, hyljeksimät. Jokainen tällainen ihminen, joka turvautui Jeesukseen, sai joka kerta häneltä kuulla armon ja rakkauden sanan. Me voimme nähdä siellä esimerkiksi naisen, jota oltiin kivittämään menossa, joka oli langennut aviorikokseen ja toiset oli kivet kädessä ja halusivat ja kysyivät Jeesukselta, että Raamattuun vedoten, että mitä sinä sanot, että kivitämmekö tämä? Jeesus sanoi, joka teistä on synnitön, se heittäköön. Kun sitten heidän kivensä putosivat, Jeesus sanoi, en minäkään sinua tuomitse. Mene äläkä enää tee. Opasti eteenpäin uudelle tielle. Me näemme siellä miehen, publikaanin, sen ajan petosten tekijän. Taaskin ihmiset sanoo, että miten Jeesus edes juttelee semmoisten kanssa. Eihän tuo mies voi olla mikään profeetta, kun se on syntisten ja publikaanien kanssa tuolla. Jeesus sanoi, eivät terveet tarvitse parantajaa, vaan sairaat. En minä ole tullut kutsumaan vanhurskaita, vaan syntisiä. Jeesus armahti heidät, Jeesus rakasti heitä, Jeesus pelasti heidät, teki publikaanista apostolin. Me näemme siellä samarialaisen naisen, joka oli monella tavalla halveksittua sekakansaa sen ajan yhteisössään. Ja hän oli nainen, kulttuurisäännöt sanoi, että se oli ihan sopimatonta, että juutalainen rappi keskustelisi tällaisen naisen kanssa. Sitä pidettiin kerta kaikkiaan kiellettynäkin. Ja lisäksi tämä nainen oli myöskin, niin kuin me kaikki oikeasti olemme, syntinen. 5 miestä hänellä oli ollut ja se, joka nyt oli, niin ei ollut taaskaan oma. Kaikki tällaisten ihmisten kyltit sanoo, että kun ihmiset lyö leimoja toisiinsa, että mahdoton tapaus. Mutta mitä Jeesus näki hänessä? Jeesus näki hänessä Jumalan luoman ihmisen. Ihmisen, jonka hän on tullut pelastamaan. Ihmisen, jota Jumala rakastaa. Jeesus opetti tälle naiselle, hän kohtasi tämän naisen kipukohdat, mutta ei tuomion sävyssä, vaan armon ja rakkauden sävyssä. Ja hän opetti, miten tämä nainen saa elävää vettä, joka muuttaa hänen elämänsä. Jeesus kertoi, että hän on se Messias. Ensimmäinen dokumentoitu kerta, kun Jeesus kertoo sen suoraan. Vähän ajan päästä tämä nainen oli ensimmäinen dokumentoitu evankelista. Hän kertoi Jeesuksesta muillekin. Ja sitten hekin uskoivat Jeesukseen, kertoo Raamattu. Me näemme spitaaliset, joiden piti huutaa saastainen, saastainen, ettei kukaan tulisi lähelle. Mitä Jeesus teki? Hän meni lähelle. Hän kosketti, hän rakasti, hän paransi. Me näemme ristiryöverin. Me näemme vaikka kuinka paljon halveksittuja, epäonnistuneita syntisiä. En ole löytänyt yhtään poikkeusta Uudesta testamentista. Jokainen katuva syntinen sai häneltä aina armon ja rakkauden sanat. Kuitenkin lopulta vihaa Jeesusta kohtaan nousi. Hänet tuomittiin, hänet hylättiin, hänen omansa hylkäsivät hänet. Lähtivät karkuun. Kansa hylkäsi hänet. Kansa huusi, ei halleluja, vaan ristiin naulittakoon. Häntä pilkattiin, häntä lyötiin, hänen käsiensä läpi lyötiin naulat, hänen jalkojensa läpi lyötiin naulat. Hän roikkui ristin puussa ja häntä sattui siellä niin paljon kuin sinua tai minua sattuisi, jos meidät lyötäisiin sinne. Hän kärsi sen täysin todellisena ihmisenä. Ja mitä me näemme Jeesuksesta? Alkoiko hän tuomitsemaan sieltä? Ei. Hän huusi, Isä, anna heille anteeksi. Jeesus rakasti edelleen, vielä ristinpuussakin. Uskon, että hän huusi näin, koska hän tahtoi sitä koko sydämestään. Isä, anna heille anteeksi, sillä he eivät tiedä, mitä he tekevät.
sitten hän sanoi, se on täytetty ja kuoli. Ja tuo Jeesuksen ristin sovitus on suurin rakkauden tapahtuma, mitä tässä maailmassa on koskaan tapahtunut. Siitä Raamattu sanoo, hän on meidän syntiemme sovitus, eikä ainoastaan meidän, vaan myös koko maailman syntien. Nyt hän on ylösnouseena Herrana Jumalan kasvojen edessä. Ja Raamattu lupaa, jokainen, joka huutaa avukseen Herran nimeä, pelastuu. Pyhä henki on lähetetty tänne ja kaikki on valmista. Jeesus voi täydellisesti pelastaa hänen kauttaan Jumalan tykö tulevan ihmisen. Vaikka kaikkein heikoinkin, mutta tarkoittaen ja sydämestään turvautuu kutsu. Tule Jeesus minunkin sydämeeni, armahda ja pelasta minutkin. Jeesus tulee. Hän saa uskoa kaikki syntinsä anteeksi, koska se on täytetty. Se on suurinta rakkautta, mitä kukaan ihminen voi koskaan saada. Se on iankaikkista pysyvää rakkautta. Se on todellinen turva. Sillä tavalla ihminen tulee Jumalan lapseksi. Mitkä voisi olla tärkeämpää kuin saada välittää tällaista armon sanomaa? Rukoillaan ja tartu sinä, ystävä. Sinä, joka et ehkä vielä tunne Jeesusta, etkä ole rukoillut häntä omaan sydämeesi. Nyt rukoilen sinun kanssa. Nyt sinä voit tarttua tähän valtavaan armoon. Rukoile siellä televisio ääressä ja kutsu Jeesus sydämeesi. Rukoillaan yhdessä. Kiitos rakas taivaallinen Isä, että me tällä hetkellä saamme tuoda sinun eteesi tämän ystävän, tämän ihmisen, jonka sinä näet, joka ei vielä tunne tätä suurinta mahdollista rakkautta, sinua Jeesus. Me pyydämme sinua, tule Jeesus hänen sydämeensä. Armahda hänet, pelasta hänet. Kuule hänen arka kutsunsa tällä hetkellä. Kiitos Jeesus, että sinä jo olet tullut. Rakas ystävä, Jeesuksen nimessä ja veressä saat uskoa, kaikki sinun syntisi on annettu anteeksi. Herramme Jeesuksen, Kristuksen armo, Isän Jumalan rakkaus ja Pyhän Hengen siunaava osallisuus olkoon sinun kanssasi, meille jokaisen, nyt, aina ja iankaikkisesti. Aamen. Jumalan valtakunnan työssä tarvitaan jokaista meistä. Armon kalliolla tahdomme olla rohkaisemassa ja tukemassa jokaista. Mutta myös me tarvitsemme tukea. Jos sinä tahdot osaltasi olla mahdollistamassa ohjelmien toteuttamisen ja lähettämisen, voit tehdä sen soittamalla numeroon 0600 100 77. Puhelun hinta on 10 €. Taikka sitten laittamalla tuen tilinumeroon ja viitteellä, joka näkyy ruudussa. On hienoa, että saamme yhdessä olla välittämässä armon sanomaa. Kiitos.